Tässä on fanfiction, jonka joku kirjoitti musta Instagramiin. Kyseessä on siis joku 15V pärinä Eeron tarina minusta, ja tätä on kyllä aika vitun vaikea lukea. Suurinta rakkautta. Kävelee lokakuisena iltana pitkin sateesta katua. Kadut ovat täynnä räntää ja on hyvin pimeää. Minua ei pelota pimeässä, sillä olen tottunut siihen, kun olen aina hengannut kamujeni kanssa keskustassa. Tulin myöhään kotiin, Äiti oli raivona, koska olin tullut niin myöhään kotiin. Haisin tupakalta ja vanhalta viinolta. Olin lähtenyt aamu harvoin ja äitini oli huolissaan minusta. Missä olet ollut koko päivän? Haisetkin kamalalta! Äitini pääsi moittimaan heti sisälle astuessani. Tuolla vaan, vastaan tiusken äidille takaisin. Jos asenne on tämä, että rellestät pitkin pitäjää näin myöhään illasta, saat jäädä kotiarrestiin äitini rakesi minulle. Joo, vittu, ihan sama, huudan täysiä. Ja juoksen yläkertaan, paiskan huoneen oveni niin kovaa kiinni kuin saan. Päätä mennä suoraan koneelle ja katsomaan YouTubea. Mitä muutakaan arestissa voisin tehdä? Varmistan ennen koneelle menoa, että huoneeni ovi on lukossa. Sitten avaan läppärini. Tellaan hetken YouTube-videota, kunne suomaan jotain mahtavaa kanavan nimeltä Jusu. Katso Jusun jonkun uuden videon. Ai että, miten komea! Huudan täysiä. Katso vain pitkää Jusun naamaa ja kuuntelen hänen hentoa, mutta suoraa ääntä. Se on kuin kuuntelisi ASMR-videota. Yhtä rentouttavaa. Katsoessani muutamia lisävideoita päädyin päänaamaan tilaa painiketta. Jäin täydellisesti koukkuun Jusun videoihin. Pian huomaankin, kellon on oleva jo neljä aamuyöstä ja olen silti koneella Jusun kanavalla. Päätänkin vihdoin vaipoa untemaille, mutta en jaksa kempiä sänkyyn, vaan nukahdan koneen äärelle ja jusun video jää pyörimään. Nukahdan jusun äänen ja näen hänestä unta. Unessa me olemme yhdessä ja olemme tunteneet kauan. Ihana uneni keskeytyy, kun äitini pamahtaa paikalle. On jo aamu. Isla! Avaudu kovan uuton. Mitä? Huudan lujaa, kunnes tajuan sen olevan äitini. Nolastun hieman, kun äitini todistaa minun nukkuen koneen äärissä. Kun et sänkyynkään ehtinyt nuori neitiseni, äiti tiedustelee. Äiti osaa välillä olla todella raskas. Välillä en jaksanut häntä ollenkaan. Hän huolehtii liikoja. Olenhan jo kohta 16. Nukahdin vai koneelle, sanon hieman nujona. Tuo piikakosinua valvotti, äiti kysyy ja katsoo konetta, jonka ruudolla on edelleen jusu. Hups, nyt jäin kiinni. Avahdun pahan tilanteeseen, hyvin nopeasti. Katsoin muutama YouTube-videon vain. Sitten mä nukahdin. Yritin selittää äidilleni. Sinulla ei ollut lupa olla edes koneella. Saatika lukittautua huoneeseen. Äiti aloittaa räyhäämisen taas. Joko olen liian kauan ulkona tai liian kauan koneella. Liian kauan huoneessani tai liian kauan alakerrassa. Mikään ei kelpaa. Välillä tekisi mieli heittää äitiä kivellä päähän. Mulla on oikeus omaan elämään. Siksipä en aio katsoa tällaista, vaan aion karata kotoa. Mutta minne? sitten päässäni vihdoin välähti. Mä voisin mennä valkee koskelle. Näin Jusun uuden videon, missä hän kertoi muuttaneensa isän vanhaan asuntoon, eli asuu toisin sanoen ypöyksin. Mietin, jos menisin Jusun luoksi koskelle. Haluaisin todella päästä Jusun luokse. Taidan olla ihastunut häneen. Vihdoin kun äitini lähtee huoneesta, lukitsen oven uudestaan. Otan tärkeimmät tavarat mukaan, ja lähden ulos ikkunasta. Estä näitin numeron ja lähden kohti juna-asemaa. Muistin, että isäni siirsi tililleni niin 300 euroa ennen kuin muutti Espanjan uuden vaimonsa luokse. Eli minulla on rahaa asua Valkeikoskella ja voinhan pyytää aina isiltä lisää rahaa. Vaikkapa koulukirjoihin olen matkalla juna ja katso junalistaa. Seuraava juna lähti tunnin päästä. Ehdin käydä juna-aseman Hesburgerissa syömässä meka-aterian ja juon kokista, ennen kuin juna lähtee. Tunti menee nopeasti, mutta ehdin hyvin junaan. Meen istumaan kauas muista ja kuuntelen musiikkia rauhassa. Tietysti Jusun tekemiä räppejä. Junamatka menee hitaasti, mutta pian se lähestyy. Valkea koski. Juna alkaa hidastamaan vauhtia. Pian taululle ilmestyy valkea koski ja havadun kuulokkeet päässäni. OMG! Kohta mä oon Jusun luona! Huudan riemuissani. Vihdoin, kun juna on pysähtynyt, ryntää siitä ulos nopeasti ja menen istumaan tuolille. Voi hemmeti hemmetti! Huudan tajutessani, että unohdin puhelimen junaan kaikessa kiiressä ja juna lähti aikoja sitten pois. Kyynelet valuvat pitkin poskiani, kunnes kuulen tutun äänen kysyvän. Oletko kunnossa? Pyyhin kyyneleeni ja katson ylöspäin kohti ääntä. Herra Jumala, se on Jussikalle! Vemmalu! Jos... Joo, ei tässä mitään. Mä unohdin mun kännyn vaan junan ja en tiedä minne menen nytten. Poika katsoo minua ja hetken päästä hymyilee. Voit tulla mun luo. Keksitään yhdessä ratkaisu sun ongelmaan ja voit lainaa mun puhelinta, jos haluat vaikka soittaa jonnekin. Mä olin niin onneessani. Jussikalle tuli auttamaan minua. Oot sä ihan varma? kysyi pojalta ja katsoin tätä pitkään. Joo, olen. Tuu vaan. Jussu hymyilee mulle ja minä hänelle. Mikä sun nimu muuten on? Olen Isla, sanon Jusulle hieman ujona. Nätti nimi sulla, Jusu hymyilee. Tässä on mun auto. Jusun upea monde on pysäkissä, Ripmonde. Miten tajusitkaan olla pelastaa mut näin hyvällä hetkellä? Kysyn pojalta silmät kiiluen. Ehkä mulla on jotain supervoimia, Jusu nauraa ihanaa nauruaan. Pian Jusu starttaa auton ja lähdemme ajamaan kohti Jusun uutta kämppää. Olemme vihdoin Jusun pihalla. Jusu sanoi, että muutti isänsä vanhaan asuntoon yksin. Mikä helpotus, nimittäin Jusun äiti. Arpi Vinneli ei ehkä olisi ottanut hyvin sitä, että Jusot tuo kotiinsa tytön. Ja en oli Saksan Santun kysymyksiä ainakaan nyt. Olin hieman väsynyt aikaisemmasta junaseikkailusta. Juso jäntää jälleen kätensä minulle, johon tartun nopeammin kuin uskottakaan. Sitten vain hymyilen ja katson Jusua samalla, kun hän katsoo minua. Tässä tämä nyt olisi. Aika nätti talo, Joo, tää on mun faijan vanha kämppä, jonne muutin vastikään, Jusu kertoo. Joo, mä näin sen sun yhden youtube videon, ymyilen. Aa, seuraaks mua YouTubes, Jusu kysyy, mutta ei kuulosta yllättyneeltä. No joo, jäin vähän niinku koukkuu sun videoihin, sanon ujona. Aa, mä luulin, ettei yksikään nainen kato mun videoita, tai ainakaan kukaan noin nätti, Jusu sanoo varovasti. Mitä ihmettä Jusu sanoo mua kauniiksi? Luulis, että sulla olisi tyttöfana ja ovelle asti. Huokaan. No vaikka olisikin, en usko, että yksikään olisi niin kaunis kuin sä, Jusu sanoo. Ai, vaikka en mä kaunis oo, kiellä Jusu väitteen. Oot sä, Jusu sanoo nopeasti. Katsomme toisiamme hetken silmin ja hymyilemme. Pitäisiköhän meidän mennä sisälle, vai jäädäks tähän ulos vielä juttelee? Kysyn nauraen. No ehkä me mennään vaan sisään, Jusu nauraa. Tulen hymyillen perässä. Vaikee usko, että mä näen Jussi Kalle Aaltosen kämpän, sanon iloitsen. Haha, en tiedä, ootko noin innoissaan sisälle mentyä. Jusu nauraa ja ottaa kotinsa avaimet ja avaa oven. Menemme sisään ja katson ympärilleni. Aika kiva, sanon. No joo, onhan täällä seinät ja katot ja ainin lattia, Jusu naurahtaa. Sä sit keksit kaikkeen oikeet sanat, naurahdan. Katsomme hetken Jusun kanssa toisiamme silmin. Hetken katselemisen jälkeen pussaamme toisiamme Jusun kanssa. Pussaamisen jälkeen katso Jusua jalan nauraman. Jusukin nauraa jälleen ihanaa nauruan. Nauramme vain ja heitä Jusua tyynyllä ja pelaamme hetken tyynisotaa. Sen jälkeen rauhoitumme ja jäämme makaamaan Jusun sängylle. Makaamme sängyllä hetken hiljaisuudessa, kunnes päätän kysyä Jusulta jotain randomia. Miltä susta tuntuu asua vihdoin omillasi? No onhan tää ihan jees, kun ei oo mutsi tai santtu kyttäämässä koko ajan, Jusu toteaa iloisesti. Naurahda vai vastaukseksi? Vaikka onhan se ihan kiva, että saat täällä munkaa, Jusu sanoo vähän ujona. Hymyile vain ja pussaa Jusua uudelleen, ja Jusu vastaa suudelmani, Sitten vain taas hymyilemme. Haluisit jotain ruokaa? Onks sulla nälkä, Jusu kysyy. No, mä söin viimeksi 5H sitten, niin voitaisiin me jotain syödä. Naurahdan. Lähdetään vaikka käymään Burger Kingissä. Tästä ei aja kauaa. Jusu sanoo, ja minä nyökkään vastaukseksi. Menemme taas Jusun auton ja menemme Burger Kingin. Sieltä tilaamme pikkimäkateriat ja istumme pöytään syömään niitä. Pian Jusun kaveri Artsi tulee paikalle. Oh my god, Jusu. Onks sul vihdoin muija? Heko, heko. Jusu vastaa ja ottaa minua kädestä. Ja lähdemme takaisin nautolle. Kuka toi oli? kysyi Jusulta. Ja Jusu vain vastaa. Yksi homo valkee koskelta. Päätän antaa asian vain olla, koska miksi välittäisin kateellisen pojan kuittailuista? Vaikka Jusu ei missään vaiheessa kieltänyt artsin kysymystä. Vaikka todellisuudessa Jusu ei varmaan kehdannut seurannassani kieltääkään. Ajamme takaisin Jusun talolle ja menemme hänen huoneeseen pelaamaan hänen koneella Animal Crossingia. Silloin katso Jusun pelaamista ja kuuntelen hänen selittäen peliä samalla kun rohkenen kysymään. Jusu, haluaisit sä olla munkaa? Niin kuin oikeesti, hymyilen pitkään ja pian Jusu vastaa. Totta kai mä haluan. Sitten pussaamme taas. Olen maailman onnellisin. Minä seurustelen Jussi Kalle Aaltasen kanssa. Pian tuleekin jo myöhä, yö Ja kello on jo kaksi yöllä. Hohoijaa. Mennäänkö jo nukkuun, Jusu kysyy. Joo, mennään vaan, hymyilen. Mä meen vessaan peseen hampaat. Jusu ilmoittaa ja lähtee vessaan. Okei, okay, huikkaan perään. Mä en vieläkään käsitä tätä. Mä seurustelen Jusun kanssa ja mä olen hänen luonan. Tää on huippua. Pian Jusu palaa vessasta ja käperrymme nukkumaan lusikkaan yhdessä. Se on aivan ihanaa. Skip aamuun. herään aamulla ja katson kelloa. Se näyttää 11. Huhhuh. Nukuinpa myöhään. Jusu on kadonnut. Mietin, jos hän on herännyt jo, ja päätän nostaa itsekin. Kävelen keittiön, mutta ei löydä Jusua, kunnes syömään keittiön pöydällä lapun. Huomenta, rakas. Lähdin Lidliin ostamaan meille vähän ruokaa. Palaan pian. Mietin vain, että onpa romanttista ja menen Jusun huoneeseen takaisin. Pian kuulen kolinaa pihalta. Kuulen sen olevan vain joku eläin, mutta ääni jatkuu ja kolistelee takapihalla. Olen ihan paniikissa. ehkä Jusuka ole kotona. Mitä mä teen?! Nappaan keittiössä ja juoksen novelle. Pian joku avaa oven ja olen paistinpannu kädessä lyömässä tunkelia. Mutta se olikin Jusu. Meidän siellä Jusua paistinpannulla. Purskahdan vain itkuu säikähtyksessä. Hei, mikä sulla on? Ethän saa pelännyt täällä, Jusu kysyy ja halaa minua. Joo, sori, mä oon vähän vainoharhanne, sori kun meinasin lyödä sua itken ja halaa Jusua. Hei, ei se mitään, rakas. Kyllä mäkin pelkäisin, jos joku kolisee ja meinaa tunkea sisään, Jusu lohduttaa. Päädyn lopuksi vain nauramaan tilanteelle Jusun kanssa, mutta halaan häntä edelleen. Mä lupaan suojella sua kaikilta tunkeilijoilta, Jusu nauraa. Sopii, hymyilen. Menemme lopuksi takaisin Jusun huoneeseen ja jatkamme Animal Crossingin pelaamista Jusun kanssa. Käperrymme Viltinalle vierekkäin ja pelaamme yhdessä suutele Jusua vähän. <laughs> Olen maailman onnellisin. Mikään ei voi mennä pieleen.